Ei vaan. Aina siis. Eilen illalla. Yöllä. Joo. Hyvää huomenta. Ja kello on nytten. Tämähän on siis D-vitamiinijuoma. Joo. Niin nytten mä oon tullut koulusta. Niin. Jee. Olen hyvin autistinen ihminen. Bileet. Joo, tervetuloa seuraamaan mun vlogiputkea. Mä kuvaan tän tälleen niinku erikseen kuin tulevissa klipeissä, koska mun poistuu ne mut klipistä, mut siis tervetuloa seuraamaan mun vlogiputkea. Mä periaatteessa haluaisin laittaa nää ykköskousut, mut ei sitten kuitenkaan. Ja mulla on toinen plääni, jossa ei haluta tämmöiset ihan tommatsiset varkot, mutta mä en ihan halua vähän kirekin ihan skinny jeans. Ja mä jotenkin haluan käyttää skinny jeansia. Ja sit mä taas haluan käyttää lökereitä. Mitään muutakaan. Mitäs mä en käyttäis mun vaatteet mitään oikeesti, joka tekisin näin päin. Mulla vaan niinku tyhdyttävä siihen ometaan vielä tähän, koska muuten mä en tiedä. Ja periaatteessa haluaisin tehdä sellaisen home. Ja mä voisin tää home päällä. Sitten tulisi sellainen tämmönen just paksut rekkinsit, jotka näyttää ihan niinku sukkaukset, mutta nää on ihan paksut. Nää on niinku ihan ikinä tässä väliä. Ja sit mä voisin laittaa siihen päälle jonkun lökin. Mun mielestä niinku söpöin, eli siis tämmönen älyjättimäinen kauspaita. Sitten musta housut ja laitan mustan topin tähän alle, että mä jätän se vähän niinku aukinaiseksi. Se on niinku kuitenkin musta ihan supersää, jota mä laitan täällä. Totta kaihan me etsimme myös itsellemme meidän kauratyynnymme, koska siinä on täällä jossain sängyn alla tyyli. Katsotaan mistä me löydetään meidän kauratyynymme. Koska kauratyyny on häpöksissä, tuolla on havuvesi. Kaikki on jotakin tuletussa ja elämä halusi jotakin enemmän. Miksi? Vai niin? Minä olen. Hyvää huomenta. Kello on 6:38 ja mä heräsin just, koska en herännyt muihin herätyskelloihin. Tai en ollenkaan herännyt herätyskelloa, vaan siis heräsin itekseen myöhemmin. Mulla oli saanut niinku 5 asti kello, mut ei silti jotenkin lähtenyt missään kohtaa herätys. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger and a wall. Joo, se on tänään mä sain uudet kengät, tämmöset valkoiset. Nää on 157 ja koko 38. Siis tämmöset. They build can stop me now. Let's keep chasing the sun. Do what can be. Ja tänään on siis maanantai, eli eka vlogipäivä. Tänään menen ulos, koska kattokaa mikä sää. Melkein kevät. Niin. Juu, eli kello on kohtaas 2.
Mitä helvetin hirveän makuista. Tää on niinku mehu vielä sekoitettu. Let's go beyond, push the limits, take flight, we'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made. Eli huomenta päivää. Siis joo, mä pääsin just äsken koulusta. Mä editoin osan tästä videosta, niin nyt me mennään kohta välipalalle, mut sit ennen me pelataan. Koska muuta mä teen muualla kun pelaan. Pöllityllä Nintendolla. Mietin vaan, että on varmaan tosi kiva katsoa, kun minä yritän tässä pelata, kun te ette näe mitään muuta kuin mun niinku pään. Ja mä yritän asettaa tämän puhelimen sille, että näette mitä pelaan. Antaisi nyt jotain, koska... Yeah. Joo, siis tänään tietysti mennään siivouspäivän ilosanomilla. Ja tänään aamulla ei tullut mitään, koska mä en ole edes meikannut. Mä en tehnyt yhtään mitään, koska mulla oli vartti aikaa ja mä olin myöhässä melkein taksista. Joo, mut nyt mä siivoan mun peilin. To go beyond, I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again. Nythän siis on jo niinku kellon mukaan sunnuntai, mut siis kello siis 103 aamuyöstä ja mä en saanut nukuttua yllättävästi taaskaan. Niin nyt mä teen mun ostosten esittelyn tälle yöllä. Eli siis missä käytiin mun äitin kanssa siis kaupoilla. Eka mulla ostettiin tämmönen Hello Kitty-laukku. Siis meikkipussityyppinen. Cute test ever. Sitten mulla ostettiin tommonen kynsilakka, concealeri ja siihen meikkivoide. Tosi monta tällaista palettia, koskipunaa. Mun ihan lempari on tää. Sitten mun toinen lempari Hello Kitty ja on tää hiussarja. Ja järjettömästi näitä minä silmän rajaustushommia ja kaikkea. Sitten mulla värjättiin hiukset ja mulla on uusi huppari. Ja mulla on pari uutta vaatetta. Mulla on tämmönen ihana karvatakki. Sitten mulla on keltainen paita. Ai Jeesus. Sitten mulla on muutama vaatekappale lisää. Tämmönen laukku. Tämmönen sininen mekko-homma. Juttu. Karkkia ja apua. Kirjoja. Katsotaan mitä ylipäätänsä mun nukkumisesta tulee. Mutta huomenna jatketaan ehkä jossain merkeissä. Gian.